Pelataan Clash Royalea. Katsotaan saadaanko lisää voittoja. Tästä on nyt vähän 2 päivää tai 3 päivää. En mä tehnyt videota. Mutta tänään pelataan sitä fuusio-taktiikkaa. Mutta nyt voitte kertoa mulle kommenteissa, että mitä te haluaisitte seuraavaksi. Haluaisitte Clash Royalesta muuta moppia? Vai haluaisitte, että mä käytän rahaa vai mitä te haluatte tehdä? Koska kyllä mä voin tehdä. Mä haluaisin vaan vähän tykkäyksiä. Mutta jos ette tykkää Clash Royalesta, voitte kyllä sitten sanoa kommenteissa. Ota voidaan. Ei varmaan, koska tulee olla toi tyyppi. No ei voida. Ei. Hävittiin heti eka. Mutta alku on aina siinä, että ei koskaan voita melkein. Mut nyt me voitetaan. Otetaan vaikkapa toi. Voisi alkaa toi. Seuraavaksi me voidaan päivittää tätä jättiluurankoa. Mä pelaan ehkä tätä peliä 3 kertaa tässä. Mutta jos te haluatte, niin voitte katsoa kommentoista, haluatte live streamin. Ja voitto. Te voitte katsoa kommentoida, mikä olisi hyvä tiimi. Koska mä en saa tätä pelata yhtään. Mutta ainakin mun kaverit ainakin saa yhtään pelata. Mutta jos joku saa pelata Clash Royalea, voitte pistää kommentteihin, mitkä tyypit ovat hyviä tässä. Ja mitkä ovat ihan surkeita. Koska kyllä mä voisin käyttää niitä. Koska mä en saa tätä yhtään, vaan voitte vaikka niin. Ei tälläkään se tiimi tekee, jos mä oon joku ihan säkki. Koska mä en osaa tätä pelata melkein yhtään. Mä taitaa ehkä voittaa tää. Joo, voitetaan. Voitettiin taas. Me voidaan ehkä kakkosia. Voidaan olla kyllä olemaan. Otan ehkä tän. Koska tää on sairaanasta. Seuraavaksi otan jättiluuranko. Sen takia, että jos mä saan kehittää se 3 tähteen, niin se on sairaan hyvä. Tai enemmänkin toi. Tää mikä tän nimi nyt olikaan. Kuninkaallinen. Aha. Älkää vetäkö mä asun kenes nimissä, mä tiedän yhtään, sen takia mä katon. No. Tätä voidetaanko? Musta tuntuu, että ei, koska no joo, ehkä voidaankin. Ei, mä en oikeesti alusta asti. Kyllä joku. Katsotaan. Hävittiin. Me voidaan ehkä 3. Mä otankin ehkä tän. Mä otan tän. Ehkä mä otan Barbar. Saadaan toi päivitettyä. Saadaan toi päivitettyä. Saadaan toi tonne. No nyt me ollaan valmiita. Voidaan ehkä nyt voittaa. Jollain toi ihme. Mikä toi apua toi? Ja se on just toi. Mut se ei oo 3. Me voidaan ihan varmasti. Helppo voittaa. Ei ole ainakaan 4. Se on hyvä. Jos me voitetaan nyt, jos mulla on niitä 1, niin mä ehkä lopetan sen tähän videoon, koska jos mä oon 2, mä pelataan toisen. Niin kauan pelaan tässä videossa, en mä saan. Noin niin. Uuden. Nyt katsotaan voitetaanko. Meillä on kaikki 2 tähtisiä. Kyllä me varmaan voitetaan, koska meillä on kuitenkin tämä Pekka. Sitten toi iso luuranko. Kuningashaamu. Kaikki barbaaria. Okei. Kyllä me voitetaan, koska meillä on kuitenkin toi kuningashaamu.
Ja ihanat jamaket. Noin. Sitten tuohon tommonen isku. Ja mä en olekaan ihan varma. No on kuitenkin toi legendaarinen teema. En mä muista mikä. No mä toi tyyppi. Me hävitti oikeesti. Se juuri tosta hemmetiin. Mikä ton nimi nyt on? En mä muista. Toi. No niin, nyt mä saadaan viimeinkin tää kolmosella. Ai että. Toi. Tää on haamu. No niin. Nyt me pitäis oikeesti voittaa. Meillä on oikeesti toi iso tunnaka 3 tähtiä. Jos mä oikeesti hävitän tää oikeastaan ärsyttää, koska tässä voi tulla vähän lyhyempi video, koska jos mä oikeesti hävitän tää. Jos me voitaan, jos me ollaan ykkösiä. Niin me pelataan. Niin me ei pelata enää. Jos me hävitään, niin sitten on vaikka ainakin toinen. Jos me tätä voidaan ihmettelee, koska tää on kyllä ihan lällyi. Oikeesti. No kyllä me voitetaan. Meillä on kuitenkin toi, ketä nyt nimikään, mekaanit tai se oli mä. Taas mä haastoin toi, kun mä tapoin silloin kerran. No vaikka toi. Sitten poistetaan se. Tää toi. Poistetaan sekin, poistetaan toikin. Tää toi. Siis toisessa olisi siellä. Katsotaan. Siis täällä on... Oi vitsi, mulla hävitti. Jos me haastetaan tämä, mitä mä nyt näytän, niin sitten me voitetaan. Jos meillä on tää, niin me hävitään, koska... Ei vaan oo niin. Niillä on kyllä yksi. Aikapa. Ei please sitä. Yes. Ei mulla hävitty. Oi vitsi. Ei vaan hetkinen. Me voitettiin. Mulla oli kakkosia. Come on. Yes. Enää yksi vastustaja. Toi kolmonen. Nyt se voitaanko me? Meillä on 2 3 tähden, mikä on tosi hyvä. Ei oo totta. Niillä on kaikki oikeesti 3 tähtisiä. Häh? Ei hävitty. Me voitettiin. Oltiin ykkösiä. Me oltiin ykkösiä. Eikä siis tää tarkoittaa sitä, että me voitettiin. Ei ihan sano tätä boksia, mut... Pitäisikö mä pelata yksi peli? Ei vaan ei. Ehkä mä lopetan. Ehkä seuraavassa videossa teen semmosen, että tästä joku video semmonen, että mä tehdä niin kauan. Tai ehkä mä vaikka... Joo, ei mitään. No, se video alkaa olla tässä. Laittakaa kommentteihin, jos te haluatte jotain muita videoita Clash Royalea, koska mä tykkään Clash Royale, ehkä vähän vanha peli. Niin nähdään taas seuraavassa videossa. Se olisi moro!